Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokelitäkä elämää! Auttakaa! Kaupunkikehitys. Kohta tämä paikka on Muuten S-Marketin konsernin pääkonttori. Täältä käsin johdan kohta kansainvälisiä sijoituksia. Teollisuutta, kaivoksia, pankkitoimintaa. Hei, viemärin bosu! Valitettavasti me ollaan jo eilen. Jep, ajattelin tulla vähän auttaa herran näiden kanssa. Vittu! Ota koppia jo Heikki! Sen kun Josta tulikin mielinen kysymys! sukat ovat olennot. Onko täällä naisia? Nauraa, joka viimeksi nauraa. Teiltä jäi jotain huomaamatta. Paljon onnea! Sipaako ja viitin? Oi vittu, nyt se tulee mun päälle, perkele. Nyt viivoin saman tien! Toivokaa jotain! Hienoa olla todistamassa tuhoanne, hiirulaiset. Olen aina arvostanut reilua. Prätkähiiret Marsista. Ja machomiesten huumaa! Rock and roll! Lyökö V8 tulille? Mulla on rytmi veressä! Ei, antakaa armoa. Ei! Kuten tuli sanottua, niin kyllä tää muikin Tule nyt saatana!